Hyvää juhannusta vaan. Suomessa on aika makeeta tälleen kesällä. Mä oon saanut tosi paljon hyvää palautetta nyt tästä Lasketaan kivet maahan -biisistä. Joka päivä tulee jonkunnäköistä feedbackia ja viestiä, että biisi on hyvä, video näyttää hyvältä. Jes, kiitos kaikille siitä, että olette olleet rohkaisevia ja kannustavia. Mutta vieläkin parempi asia olisi se, että laittaisitte biisiä jakoon. Et jos se on hyvä, okei, kiva, että jengi dikkailee ja kuuntelee ja näin poispäin, mutta siitä vaan klikkiä jaa kavereille. Mitä useampi ihminen näitä biisejä kuulee ja niitä videoita näkee, niin sen enemmän latu aukeaa. Olisi tosi makea päästä vähän isommille keikoille, saada biisejä enemmänkin radioon soimaan. Ja siinä te kaikki voitte olla avuksi. Se ei maksa kellekään mitään. Ei tarvitse tehdä kuin yksi asia. Hiirellä tohon jaa. Silloin hyvä työ on tehty. Olis nasta, jos tää hoituisi. Jäädään kattelemaan. Tossa ylhäälläkin on linkit suoraan Spotifyhin ja myös YouTubeen musavideoon. Ei muuta kuin hauskaa kesää kaikille. Pysykää kanavalla. Lisää videoita on tulossa. Moi! Tuhlaaja poika palaa maailmalta kotiin takaisin. Maansa myyneenä, murtuneena pettyi elämään.